ja YouTuben valtiaat! Minä olen Pekka, YouTuben kuningas, kuningas jako Raamatun totukseen paljastaa. Tämä on Raamattu, pysäyttämätön ystäväni! Pelastus helvetta tuli minulle päivänä, kun nostin ääneni ja sanoin, Herra Jeesus Kristus, hoida pelastus ja kaikki mitä siihen kuuluu, pelasta minut, aamen! Raamatusta tuli leikkaamaton kuningas jako Raamattu ja minusta ymies! Suomitupen katsotuin evankelista, ainoastaan kolmella on ikuisen elämän lahjan totuus hallussa, Jumalallani, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Yhdessä taistelemme sielujen helvetiltä pelastumisen puolesta. Y-mies!